Mä olen Pia Gripenberg ja pääkaupunkiseudun LAPE-hankkeen kehittämissuunnittelija ja saanut tällaisen kunniakutsun tulla puheenjohtamaan akvaariota, jossa meillä on huippuasiantuntijajoukko koolla. LAPEssa eri hankkeissa on kehitetty palveluita, jossa yritetään paremmin yhdessä vastata näihin haasteisiin, näiden lasten haasteisiin, joista Martta äsken tuossa kertoi. Eli joita siellä palluroissa ja viivoissa meillä on aika paljon sitä yhteistä porukkaa. Tämä asia ei ole tietenkään uusi, vaan lastensuojelun laitoshoidossa väitän, että näiden nuorten ja lasten kanssa on vähän niin kuin kipuiltu sitä omaa riittämättömyyttä jo hyvin kauan. Ja samaan aikaan uskaltaisin ajatella, että psykiatriassakin on mietitty, että se tuki sieltä ei ole ihan riittävää. Nämä lapset tarvitsevat meidän molempien palveluita ja niinpä Suomessa on lähdetty kehittämään yhtäältä hybridilaitoksia, joissa molemmat ammatilliset osaamisalueet olisivat samoissa yksiköissä ja toisaalta sellaista yhteistyörakennetta ja integroitua hoitoa, jossa molemmat omalta tontiltaan käsin pystyy vastaamaan siinä lapsen tilanteessa lapsen tarvitsemasta tuesta ja hoidosta. No, tänään lähdetään kuulostelemaan pientä otantaa siitä, mitä nyt on pari vuoden aikana Suomessa tehty ja ehkä pidemmälläkin aikajänteellä, koska kuka täällä kanssani istujista ei ole ihan justiinsa tänä vuonna aloittanut näissä hommissa. Meillä on täällä Mervi Elfving. Tervetuloa Mervi. Mervi on sosionomi ja terapeutti, vaativa erityistason psykoterapeutti ja kouluttaja. Toimii Familaarilla palvelujohtajana ja ainakin 17 vuotta lastensuojelun työtä takana. Sen lisäksi paljon juurikin tätä yhteispintatyötä. Ja Mervi, halusit viestittää meille, että lapsissa ja lapsiperheissä katsomme omaa tulevaisuuttamme silmiin. Ja tämä on varmaan sellainen ajatus, jonka kaikki jaamme. Mervin vieressä on Laura Suomainen. Tervetuloa, Laura. Laura on nuorisopsykiatrian ylilääkäri. Laura tuossa varoitteli, että täällä oli Rakatallakin yksi ylilääkäri lavalla, että nämä yhteistyötunnelmat, kun et sitä päässyt näkemään, niin on täällä yleisössä jo niin kuin viriteltynä. Nuorisopsykiatrialla vuodesta 06 ja esimiehenäkin jo 12 vuodesta ja nyt toki, ja myöskin monissa lastensuojeluyksiköissä konsultaatiota antamassa ja erilaisissa rooleissa nyt mukana tässä pääkaupunkiseudun hankkeessa tosiaan tämän viimeisimmän rupeaman myös yhteistyötä kehittämässä. Ja sä oot viestinyt meille, että moniammatillisen yhteistyön kulmakivi on muistaa se tilanteiden monimuotoisuus ja moniulotteisuus ja ammatillinen myötätunto. Se on varmaan sellainen termi, jota me voitaisiin jäädä pureksimaan, mutta ei jäädä siihen nyt, vaikka se tärkeää on. Pitkäsen Minna, tervetuloa. Minna on Helsingin lastenkotitoiminnan päällikkö ja aikaisemmin ollut sekä järjestöissä että sitten julkisella sektorilla niin lastensuojelun asiakkaiden kuin jälkihuoltonuorten kanssa työssä. Ja pitkä työura vuodesta 1995. Ja sä oot viestinyt, että jo heti alun perin silloin eräitä vuosia sitten oot halunnut lähteä ajamaan lasten asioita ja etua sen takia, että he eivät pysty ajamaan asioitaan samalla tavalla kuin aikuiset. He ovat riippuvaisia aikuisten tarjoamasta hoidosta ja elinolosuhteista, ja sekin on varmaan sellainen, jonka aika moni täällä tunnistaa omakseen. Ja Laura Nyyssönen, tervetuloa. Ehdit myöskin saapua tuolta vähän etäämmältä. Te meillä on hyvin edustettuna länsi ja itä ja sitten tämä pääkaupunkiseutu. Kehittämisasiantuntija Pohjois-Savon LAPE-hankkeesta, yhdessä hankkeesta ja sieltä Kuopion suunnalta. Nykyinen tehtävähän nyt päättyy, mutta aikaisemmin sosiaalityötä lastensuojelussa ja psykiatria sairaalassa. Ja sikäli niin kuin olet myös näiden asioiden kanssa temunnut jo aika pitkään ennen hanketta. Lauran viesti meille on, että kun yhteistyö onnistuu eri tahojen välillä, niin asiakkaalla, niin lapsella kuin aikuisella, kun on uskoa ja luottamusta työntekijöihin, niin lähes kaikki on mahdollista. Ja tämä onkin mun mielestä aika hyvä alkuponsi meille. Lähdetään tekemään kaikesta mahdollista.
Meillä on ennalta mietitty kolme sellaista kysymystä, joiden kautta lähdettäisiin lähestymään tätä aihetta. Ja ensimmäinen kysymys on se, että mitä siellä teillä päin lähdettiin tekemään. Eli kun hankkeessa tosiaan, niin kuin sanoin, on lähestytty vähän eri tulokulmista tätä yhteistyön aihetta, niin mitä siellä teillä oikein lähdettiin tekemään ja millä tavalla sitä toteuttamaan. Aloitatko vaikka Mirri? Joo, mä nyt heti alkuun haluaisin sanoa, että kun mä puhun tässä, niin mä tarkastelen asioita vähän niin kuin laajemminkin, että meillähän on valtakunnallisesti toimintaa Helsingistä sitten ihan tuonne Pohjois-Suomeen saakka, ja tästä johtuen me ollaan niin kuin hyvin monen eri alueen LAPE-hankkeissa niin kuin mukana ja näissä yhteistyö- ja kehittämisryhmissä. Ja ehkä sillä tavalla niin kuin kattelen sitten tätä asiaa niin kuin vähän laajemmin kuin pelkästään tuota Vaasa-vetoisen hankkeen kautta, jossa sitten itse on ollut meidän firman edustajana mukana. Mutta ehkä mä ajattelen, että parasta, mitä niin kuin ollaan saatu aikaan, niin on ollut se, että aika tiivistäkin yhteistyötä ollaan saatu psykiatrian ja laitosyksiköiden välille tietyillä alueilla. Ja käytännössä se on tarkoittanut sitä, että meidän yksiköt on saanut nimetyn oman psykiatrian lääkärin, joka sitten niin tarvittaessa tulee tapaamaan lapsia sinne yksikköönkin, jos lapsella se vointi ja kuntoisuus on sen kaltainen, että hän ei niin kuin pääse lähtemään sinne terveydenhuollon yksikköön. Ja sitten tämä nimetty lääkäri on siinä mielessäkin niin kuin syventää merkittävästi sitä yhteistyötä ja luottamusta, että kun hän pääsee käymään siellä meidän yksikössä, näkee millä tavalla meillä tehdään asioita, mitä mahdollisuuksia meillä on, niin siitä yhteistyöstä syntyy ihan erityyppinen kuin silloin, jos niin kuin lääkärit vaihtuu koko ajan. Ja tämä on niin ehkä semmoinen niin kuin merkittävin edistysaskel, mitä ollaan. Toki tätä on ollut aikaisemminkin jo osalla alueista, mutta nyt tämä on niin kuin lähtenyt niin kuin etenee sit muuallakin. Ja se on sellainen asia, mihin mä oon niin kuin tyytyväisin nyt tällä hetkellä. Joo, mä luulen, että keskeisintä tässä työskentelyssä on varmaan ollut semmoinen moniammatillisen yhteistyön perusperiaatteiden yhteinen jakaminen ja ymmärtäminen ja sitten toisaalta oikea-aikaisuus. Että mä nuorisopsykiatrian ylilääkärinä tunnistan sen, että kun lapsella ja perheellä on hätä, niin jotenkin se tarve saada apu heti, se on kauhean inhimillistä ja ymmärrettävää. Sitten taas toisaalta meidän päässä nähdään, että tavallaan, että jos se esimerkiksi terapiahoidosta, psykoterapiasta on kyse, niin tietynlaiset semmoiset kasvuolosuhteet ja perusarki, niin se on tosi tärkeää, että se toimii. Ja näiden kahden yhdistäminen, että me jotenkin yhteistyössä saataisiin vakautettua näiden nuorten tilannetta, niin on ollut mun mielestä se merkittävin. Musta tuntuu, että me ollaan siinä päästy aika pitkälle ja meidän yksiköstä onkin ollut nyt sellaista yhteistyötä, mitä mä voisin kuvitella, että se ainakin meidän päässä on ollut mielekkäintä, että meillä on työntekijät käynyt lasten kodeissa konsultoimassa ja tukemassa ennen kaikkea työntekijöitä, että vaikka se lapsi itse ei ehkä olisi valmis ottamaan vastaan apua, niin tavallaan se semmoinen psykologinen ymmärrys siitä, että mistä kaikesta voisi olla kyse ja miten yhdessä johdonmukaisesti edetään, niin tämä on ehkä varmaan, mitä mä nostaisin tässä ensisijaksiksi. Minna, hyvä jatkaa, kun sama hanke. Joo, tosiaan tässä samassa Uudenmaan LAPE-hankkeessa Lauran kanssa oltu. Mä olin itse siinä puheenjohtajana ja meillä oli tuossa 4 lasten kotia Helsingin, Espoon ja Lohjan alueelta, jotka oli sitten tässä mukana pilotoimassa tässä hankkeessa. Ehkä tämmöinen niin kuin yksi näistä merkittävimmistä
konkreettisista tuloksista tähän meidän niin kuin tulevaan malliin, jota sitten mielellään tarjotaan muille myös, niin oli tämä yhteinen suunnittelu, eli yhdessä suunnitellaan sijaishuollon, sosiaalityön ja psykiatrian kanssa sitä lapsen hoitoa ja niitä tavoitteita tietysti sillä tavalla, että se lapsi ja vanhemmat on siinä täysin mukana myöskin suunnittelemassa, mutta et ei tehdä sitä työtä enää erikseen, mitä on paljon tehty tähän asti, että kun on ollut erillisiä neuvotteluita perheen kanssa, että sijaishuolto ja sosiaalityö neuvotelleet ensin erikseen ja sitten psykiatria perään. Eli nyt olisi niin kuin samat tavoitteet ja suunnitelmat tämän yhden ja saman lapsen hoitamiseksi, niin se on tämmöinen edistysaskel ja oikeastaan niin kuin aika päivänselvä asiakin, mikä olisi pitänyt olla jo aikaisemminkin, mutta nyt olemme löytäneet paremmin tämän yhteisen polun. Ja se, mikä tässä on hirveän tärkeää ollut tämän hankkeen aikana, mikä on vienyt asioita eteenpäin, on ylipäätään työntekijöiden keskinäinen tutustuminen toiseen ja siihen toisen työhön. Et kyllähän tuo meidän niin kuin lähtöasetelma oli paljon se, mitä tässä näyttelijät näyttivät. Et alkuun meille tänä aamuna, että kuinka molemmat ovat taistelleet siitä omasta statuksesta ja me kyllä tiedämme, mitä tälle lapselle pitää tehdä. Et se lähtökohta oli aika paljon se ja se muuttui tuossa matkan varrella paljon kyllä. Joo, tosi paljon kiitoksia, kun sain tulla tähän. Että nyt puhun vähän niin kuin työryhmäni puolesta, että meillä on kanssa ollut, kuulostaa hyvin samalta. Että tietyllä tavalla hyvä ja huono kuulla, että haasteet on samat ympäri valtakuntaa. Ja toisaalta taas sitten ehkä ne keinot niin kuin löytää niitä avaimia siihen onnistumiseen, niin kuulostaa myös hyvin samanlaisilta. Pohjois-Savossa tämä yhdistelmälaitossuunnittelu on ollut niin kuin osa tätä osaamis- ja tukikeskustyötä vaativan hoidon lasten ja nuorten niin kuin palvelujen suunnittelua. Ja meillä on silleen ollut ajatuksena, että me sille meidän OT-keskusalueelle niin kuin tarjottaisiin sitä mallinnustyötä. Mutta tietenkin kun vuosi on aikaa ja muutama hanketyöntekijä mukana, jotka pystyy tähän paneutumaan, niin sit se tarkoittaa sitä, että maaperä oli niin kuin Kuopion kaupungissa erikoissairaanhoidon kysi, lasten ja nuorisopsykiatrian yksiköt ja sitten lastensuojelulaitosyksiköt. Ja siellä myös hyvin samaa konsultaatiotukea ja sitä lapsen yhteistä asiakassuunnitelmaa testattiin ja juuri tätä, että mietittiin niitä tarpeellisia koulutuksia ja tehtiin työryhmän mukana myös tutustumista, että yritettiin oppia siitä, että mitä on jo tehty, että aina ei tarvitse tosissaankaan lähteä alusta ja muualla valtakunnassa on tehty tosi paljon ja pitkälle tätä hyvää työtä. Käytiin tutustumassa niin kuin Helsingin Diakonissalaitoksen intensiivihoidon yksikköön ja lausten perhekuntoutuskeskukseen ja tiettiin se, että Tampereella on jo pitkään ollut lastenpsykiatria ja lastensuojeluyhteistyötä ja että niin kuin näitä asioita. Mutta tietysti Pohjois-Savo on maakuntana ja sitten OT-alueena vähän erilainen ja pitää niin kuin, vaikka niin kuin on tätä hyvää työtä tehty, niin kyllä se on niin kuin tullut just tämä, että ne työntekijäthän sen työn tekee. Pitää tulla tutuiksi niiden oman alueen toimijoiden kanssa. Että vaikka ulkopuolelta tulisi joku hyvä malli, niin se ei välttämättä sovi sitten kuitenkaan noin vaan niin kuin omaksuttavana. Jokaisen pitää työ tehdä vähän omalla tavallaan. Se on varmasti totta. On löydettävissä niitä yhteisiä viritteitä, mutta sitten myös sitä aluespesifiä ja toimijaspesifiä. Ja sehän sitä haastaakin. Ei mikään malli tule valmiiksi. Kuitenkin meillä yhteistyö on mennyt paljon eteenpäin. Ja niin kuin tuossa Minna jo vähän sanoikin, ja itse myös kun pääkaupunkiseudun hankkeessa ollut mukana, tietysti olen kokenut sitä. Ajattelen tuossa Rakata-esityksessä puhuttiin siitä, että kun ollaan aidosti vuorovaikutuksessa, keskitytään toisen sanomaan ja suhtaudutaan armollisesti virheisiin, niin energiataso nousee. Ja mulla on semmoinen olo, että ympäri Suomen näissä Lapen kuvioissa niin on energiat ollut välillä aika korkealla. Monesti kuitenkin ihan hyvässäkin, musta tuntuu, että Laura tuolla hymistelee tämän lausumani monimerkityksisyyttä, mutta joka tapauksessa energiat on korkealla ja toivottavasti tänäänkin. Miten teillä on yhteistyö muuttunut tämän hankkeen aikana?
Joo, kyllä täytyy sanoa, että kun me viime syksynä aloitettiin ja meidän me koottiin tällainen ohjausryhmä näistä aktiivisista, jotka lähti tätä mallinnustyötä tekemään ja kokoon, niin kyllä se täytyy sanoa, että harmi kun en sitä rakata esitystä nähnyt, mutta niin juuri tämä semmoinen kissa hiirileikki, niin me jo heti alusta niin kuin päätettiin, että sitä ei enää tehdä. Ja just näitä toteamuksia siitä, että miksei aiemmin ole jo tehty näin, miksi me ei ole aiemmin jo tätä yhteistä suunnitelmaa lähdetty tekemään ja miksi vasta nyt ollaan tässä. No sitten ei kannata kyllä siihenkään jumittua, että ei se paljon sitä lasta tai nuorta auta, jos me vaan siunaillaan. Mutta kyllä se niin kuin on ollut koko ajan vähän sellaista niin kuin täsmentämistä. Me esimerkiksi lähdettiin määrittelemään vaikea hoitoisuutta. Ja siihen auttoi ihan hirveästi se vuosi sitten toteutettu sosiaalityöntekijöille tehty kysely, jossa esimerkiksi Laura Yliruka oli niin kuin sitä koordinoimassa. Että me niin kuin haluttiin, niin kuin, että mistä me puhutaan. Me hyvällä kuvalla niin kuin kuvattiin, että se rakentuu niin monimuotoiseksi se lapsen vaikea hoitoisuus. Ja sitten vielä se, että täytyy sanoa, että kun meidän niin kuin pilotointialusta oli julkiset laitosyksiköt, niin kyllä täytyy sanoa, että vielä varmaan semmoinen erityisen vaativa hoitoisuus julkisissa avohuollon painopisteyksiköissä on vielä vähän kaukana siitä, mitä erityisyksiköt valtakunnassa tällä hetkellä, minkälaisten kysymysten kanssa ne painii. Et ihan niin kuin, ehkä se vaativa hoitoisuus oli se isoin, että me niin kuin osattiin rakentaa, että mistä on kyse ja mitä tähän liittyy. Ja sitten jotenkin se yhdistelmälaitoksen paikka näissä kaikissa eho-yksiköt ja koulukodit ja muut yksiköt, että mihin se yhdistelmälaitos niin kuin sit sijoittuu, mikä sen tarve on ja mitä sillä halutaan tavoittaa. Niin no tosiaan tämän yhteisen työn lisäämisen ja yhteisen vuorovaikutuksen kautta ja yhteisten tavoitteiden ja suunnitelmien kautta niin on tutustuttu paremmin siihen toisen työhön ja opittu myös arvostamaan sitä toisen työtä. Ja meillä oli esimerkiksi tuossa työskentelyn alussa niin oli sellaisia ajatuksia. Lastenkodeissa mietittiin, että miksi sitä sairaalahoitoa nyt ei saa tälle lapselle. Ja sitten psykiatriassa mietittiin, että pitäisikö tätä sijoituspaikkaa nyt sitten vaihtaa, kun eihän nämä saa täällä mitään tämän kanssa aikaa. Mutta nyt kun on niin kuin tutustuttu siihen, psykiatria on tutustunut siihen, että mitä siellä lastenkodeissa sen lapsen kanssa siinä arjessa tehdään. Ja me ollaan sitten tutustuttu paremmin siihen, että keitä siellä psykiatriassa pystytään auttamaan ja ketä ylipäätään siellä sairaalaosastoilla hoidetaan ja minkä takia ja ketä siellä ei hoideta, niin ollaan paremmin tajuttu se, että kyllä me osataan lastenkodeissa nämä lapset hoitaa, kunhan me saadaan sieltä psykiatriasta se tuki sekä myöskin tuki sille lapselle, mutta myös se vahvistus sille omalle työlle, että silloin kun lapsella on haastava tilanne, sanotaan nyt esimerkiksi, että lapsella on vaikka viiltelyä, niin se ahdistaa meitä lastenkotityöntekijöitä kauheasti, että apua nyt tässä on tätä viiltelyä, että toivottavasti lapselle ei käy huonosti, mutta sitten kun saadaan psykiatriasta se vahvistus, että te teette ihan oikein siellä arjessa tämän kanssa, niin työntekijöiltä vähän se ahdistus siitä hiipuu ja ollaan ymmärretty, että näiden lasten paikka ei ole myöskään asua siellä sairaalassa vaan lastenkodissa. No joo, mä voisin oikeastaan kompata ja mä ajattelen, että ehkä jos mä tiivistäisin, niin kaikista oleellisin, mikä musta tässä on muuttunut, on semmoinen poislähettämisen kulttuuri on vähentynyt. Että musta on tosi hienoa se, että me ei enää keskustella, että kenen vastuu ja kumpi hoitaa. Ja tavallaan, että tunnistan hirveän hyvin nuorisopsykiatrialta senkin, että ei tässä ole mitään tehtävistä, että sijoitus ja ei voi sijoittaa Helsinkiin, pitää mennä jonnekin pohjoiseen. Ja mä toivon, että semmoinen, että nimenomaan se toisen ammattikunnan työn kunnioitus on lisääntynyt, että me ymmärretään, että me tehdään vähän eri näkökulmista, mutta meillä on ihan sama tavoite ja tavallaan juuri se, että mitä missäkin kohtaa voidaan tehdä. Että se on jotenkin, mulla on ainakin ymmärrys lisääntynyt valtavasti siitä, että mä ymmärrän sen semmoisen paineen, että miksi tätä lasta ei nyt voisi
sairaalassa hoitaa, kun tämä on niin mahdotonta tämä arki, mutta sitten toisaalta musta se on ollut hirveän hienoa, kun me molemmat tahot on avannut niitä realiteetteja, että onko se oikeasti tämän lapsen etu, että hän on vaikka suljetulla osastolla kuukausikaupalla, koska hän viiltelee, niin se ei todennäköisesti sitä sen lapsen asiaa vie eteenpäin. Joo, niin kuin tuossa alkuun sanoin, niin se yhteistyö on niin kuin liikahtanut eteenpäin tietyillä alueilla ja osalla alueista niin kuin reilustikin. Mutta sitten niin kuin edelleen me ollaan niin kuin siinä tilanteessa, että valtakunnallisesti meillä on niin kuin hurjia eroja siinä yhteistyössä niin kuin terveydenhuollon ja sosiaali- tai puolen tai lastensuojelun kanssa, että me ollaan niinku ääripäissä, niin edelleen siellä tilanteessa, että siellä niinku kinastellaan, että mitä tehdään ja ollaan ehkä erimielisiä tai pahimmillaan tehdään niinku, toisesta vaikka laitoksesta, niin tehdään lastensuojeluilmoitusta, kun ei tulla illalla hakemaan yhtäkkisesti lasta pois osastolta ja nämä on niinku niitä ääriesimerkkejä. Ja sitten toisessa päässä ollaan niin kuin tosiaan jo hyvinkin syvällä siellä yhteistyössä, että omaohjaajille on niin kuin konsultaatiot järjestetty osastolta ja se lääkäri pystyy joustavasti käymään meillä yksikössä. Ja mä väitän niin kuin tietäväni jo useampia niin kuin hyvinkin haastavia asiakkaita meilläkin, joiden kohdalla on niin kuin vältetty se sijaishuoltopaikan muutos sillä tiiviillä yhteistyöllä. Ja ajattelen, että nämä asiakkuudet ja nämä lapset on niin kuin pelastunut tällä, että et se turva syntyy just siitä niin kuin hyvin tiiviistä yhteisestä niin kuin tukemisesta, ei siitä, että me lähdetään niin kuin kiistelemään tai väittelemään asioista. Ja toki jos miettii sit meidän niin kuin erityisyksiköitä, niin siellähän se, jossa me käytetään niin kuin ostopalvelua ja meillä on omat psykiatrit, niin siellähän se yhteistyö on niin kuin hioutunut jo vuosien saatossa aika hyväksi ja se on sillä tavalla helppoa. Ja mä väittäisin, että sielläkin sen tekee niin kuin helpoksi, että sitten se meidän psykiatri, joka puhuu jo sitä terveydenhuollon kieltä, on se yhteyshenkilö sinne niin kuin lasten hoitaviin lääkäreihin ja osastoille. Eli sitten lääkärien on niin kuin helppo yhdessä puhua sitä terveydenhuollon kieltä ja sitten se tulee niinku sitä kautta meidän niinku yksikköön. Mutta tämä kieli on varmaan niinku yksi asia, mitä on nyt tehtykin tässä, mutta sitä varmaan syytä olisi jatkaa jotenkin, että se vahvistuisi edelleen se yhteinen kieli. Joo, kieli on aika tärkeä asia. Siitä on ollut monen otteeseen myös jotenkin puhetta, että ymmärretään toisiaan ja sitten kun me ajatellaan, että siinä keskiössä on lapsi ja lapsen perhe, niin mitä kieltä he puhuu, mitä kieltä he ymmärtää. Pakko lisätä tästä pääkaupunkiseudun hankkeesta sen verran, nyt saa tietenkin elvistellä, kun kerran ollaan täällä maalissa, että Minna kysyi viimeisessä meidän työryhmän kokouksessa tunnelmia siitä, että miten arvioi yhteistyön kehittyneen ja myöskin, että miten arvioi itse kukin yhteistyötahdon kehittyneen. Mä vähän toivoin, että sä olisit sanonut tämän, mutta kun sä et sanonut, niin mä sitten kerron. Eli ihmiset arvioivat, että alun perin yhteistyö oli siellä, olisiko ollut 4-5 luokkaa kouluarvosanoilla. Ja että yhteistyötahtokin oli siellä aika välttävällä tasolla. Mutta että hankkeen lopussa pilottiyksiköt oli hirveän eri vaiheissa ja se oli ehkä sellaista 7-8 luokkaa se yhteistyön toimivuus, miten sitä arvioitiin, mikä on niin kuin aika huima nousu. Puhumattakaan siitä, että yhteistyötahto, niin kaikki arvioi sen kiitettäväksi. Kaikki oli sitä mieltä, että nyt on halu on 10. Ja jotenkin mä ajattelin, että lapsen, vähän mitä Melvikin sanoi, että lapsen parhaaksi yhdessä enemmän. Että kyllä se vaan niin on, että kun me tehdään yhdessä, niin se on enemmän kuin se, että me tehdään tahoillamme. Mä ajattelen, Laura, että tässä välissä voisi varmaan, tuleeko teillä yleisöstä nyt sellaisia asioita, mitä haluaisitte kysyä, täsmentää tai kommentoida? Tuolta Merja heittelee teitä tuollaisella kuutiolla. Se on pehmeä. Olkaa rohkeita. Joo, Päivi eturivistä ei tainnut ihan kuulua kaikkialle, mutta että sano siitä yhteisestä määrittelemisestä ja yhteisistä löydöksistä, että ne pitäisi saada jakoon. Ja tähän ei tietenkään voi mitään muuta kuin yhtyä. Mä ajattelen, että se on aika hyvä löytö, että
eri puolilla on löydetty niitä samoja asioita ja sikäli mä oon toiveikas, että vaikka totta on, että alueelliset erot on vielä suuria ja tietenkin jos haluaa katsoa uhkalasien läpi, niin nähdään se iso riski siihen, että ne mitä on saatu nyt oraalle, niin ne sitten tapetaan ennen kuin pääsevät täyteen kasvuun. Mutta toivottavasti niin ei pääse käymään ja sitten emme anna niin tapahtua, emmehän. Siellä oli... Se ei kuulu tuonne striimaukseen, se on ongelma. Ja mä Juha Jokinen ja Helsingistä sijaishuollon asiakasohjauksesta, asiakasohjauksen päällikkö. Tämä on erittäin mielenkiintoinen teema, tämä vaativa hoitoisuus. Ja nyt haluan sen mainita, että kun tässä on Helsinki ja Uudenmaan kunnat, tässä on parikymmentä kuntaa, niin tehnyt kilpailutuksen. Ja me on tämä laitoshoidon palvelumuodot nyt määritelty uudelleen sillä tapaa, että niin nämä termit on vaihtuneet ja sitten on tullut ihan uusi palvelumuoto, tämä vaativa laitoshoito. Ja tässä tämä vaativa laitoshoito on siis tarkoitettu semmoisille lapsille, jotka on kaikkein vaativahoitoisimpia tässä sijaishuollon kentässä. Eli siellä on perustason laitoshoito ja sitten on tämä erityistason laitoshoito, joka on hieman vaativahoitoisimmille, eli tällä mitoituksella 1.3. Ja sitten on tämä kaikkein vaativahoitoisimpien lasten ryhmä, eli tämä vaativa laitoshoito. Ja suunnitelma on se, että niin tässä tehdään hyvää yhteistyötä niin näiden suunniteltujen osaamis- ja tukikeskusten kanssa, jotka on siis tällä hetkellä suunnitteilla. Ja sitten siellä on myöskin siinä vaativassa laitoshoidossa niin henkilöstön osalta niin määritelty tällaisia erityisosaamisen alueita. Eli kun yksikkö ilmoittaa, että he kykenevät vastaamaan tähän kaikkein vaativimpien lasten hoitohaasteeseen, niin sitten he myöskin ilmoittaa sen, että niin, mikä se heidän erityisosaamisen alueensa on. Eli niin, näissä lapsissa on vahvasti päihteillä oireilevia, sitten on tällaisia psyykkisesti vahvasti oireilevia ja sitten näitä hyvin väkivaltaisia omana ryhmänään ja näin edespäin. Eli nämä on määritelty nämä erityisosaamisalueet ja mä uskon, että niin tästä työstä, mikä me on tehty, niin varmasti on myöskin sitten niin kuin tässä tulevassa yhteistyössä niin apua myös muille. Ja mielenkiintoista niin tietysti nähdään nyt niitä tarjouksia, että niin mitä nämä palveluntuottajat on tässä ilmoittaneet, että mihin he pystyvät vastaamaan. Eli tässä parin viikon päästä niin saan tästä jo ensimmäiset tiedot. Kiitos. Tämä hybridilaitos tietenkin, niin kuin Laura sanoikin, niin tähtää sinne vaativan tason yksiköksi. Minun on pakko tähän väliin tunnustaa, että olen koko ajan ajatellut, että sehän on hyvänä aika ihan ristiriidassa kehittää sellaista hybridilaitosta, kun ei kenenkään ole tarkoitus olla niin vaativahoitoinen koko ajan. Ja nyt mä tänään tuossa oikein mietin asiaa vielä, että ehkä se on niin, että se integroitu hoito, ne yhteistyön rakenteet pitää olla kaikille meidän yhteisille asiakkaille, mutta sitten oikeasti on kuitenkin niitä, jotka tarvitsee sitä erityisen tihennettyä ja tiivistettyä hoitoa jonkun aikaa. Ja sitten heille pitää olla niitä yksiköitä, joissa se voidaan tarjota, joissa se on turvallista vastaanottaa. Mitäs kommentoitte tähän, Haunalainen? Tosi mielenkiintoista oli kuulla tuosta teidän, kirjoitin ylös vaativa laitoshoito, miten olette sitä määritellyt, koska voisin kuvitella, että on paljon sellaista läpileikkaavaa yhteistyötä, mutta me siis tähän kartoitettiin tähän näistä tutustumispaikoista ja ylipäätään minkälainen käsitys meillä kaikilla osaajilla oli niin kuin siihen, että kyllä ne oikeastaan niin kuin neljä tekijää, mitkä niin kuin vaativassa laitoshoidossa korostuu. Se on juuri, mistä puhuttiin äsken, oli se resurssi, että se on niin kuin ihan ehdoton, että se on se riittävä läsnäolo ja mahdollisuus. Ja paljon niin kuin erikoissairaanhoidon kanssa keskusteltiin, kun käytetään erikoissairaanhoidossa tämä vierihoitotermiä, ja se niin kuin lastensuojelussa kuulostaa hyvin sellaiselta, että me ei tunneta sellaista niin kuin siinä laitosarjessa, mutta ymmärrän sen ajatuksen siitä, että jos lapsella, nuorella on tosi vaikea tilanne, niin että on riittävästi aikuisia ja mahdollisuus niin kuin joustavuutta siihen, että vaikka siellä ei arkipäivässä sitä henkilöstövahvuutta niin kuin koko ajan ole, mutta on joustavuus niin kuin saada sitten lisää tukea, eikä se ole pelkästään vartija. Ja sitten toinen on se yhteisötyö, mitä niissä laitoksissa tehdään ja huomattiin, että näistä vaativahoitoisten lasten
laitoksissa tehtiin, että se yhteisö ja semmoinen lasten ja nuorten mahdollisuus vaikuttaa siihen ja esimerkiksi tämä yhteisön kokemuspelin käyttö tai joku muu tapa siihen, että millä tavalla niin kuin lapset ja nuoret osallistetaan siihen laitoksen elämään. Toisaalta struktuuri, lapsilla ja nuorilla pitää olla tekemistä. Jos ei ole tekemistä, se aiheuttaa aina vähän lisää levottomuutta tai jotain muuta, turhautumista, että näissä oli yhteistä se, että päivärytmi on aika jotenkin niin kuin aika säännönmukainen ja siellä on niin kuin tehdään yhdessä ja mietitään erilaisia tapoja sinne arkeen. Ja kolmas on sitten osaaminen, että semmoinen yhteinen viitekehys, että vaikka näissä yhdistelmälaitoksissa tullaan monenlaisella osaamisella, ja niin kuin se on hyvä asia sinänsä, mutta jos työntekijöillä ei ole yhteistä viitekehystä tai osaamista tai koulutusta johonkin yhteiseen teoriaan, mitä me siellä miten me tehdään tämä työ, niin se sitten voi kyllä olla, että se ei oikein kanna hedelmää. No näistä hybridiyksiköistä, mistä oli nyt tämä kysymys, niin meillä itsellä Helsingin kaupungin lastenkodeissa meillä on näistä kaikista eri palvelutasoista löytyy osastoja ja lastenkoteja, mutta ollaan huomattu tämä hybridiyksikön tarve näiden erittäin päihdeongelmaisten nuorten kohdalla, jotka tarvitsevat katkaisua siihen päihteiden käyttöönsä, eli meillä on suunnitteilla HUSin kanssa yhteinen koko ERVA-alueen kattava päihdehoitoyksikkö. Tässä on vielä niin kuin nämä resurssien selvittelyt on tällä hetkellä se mikä on niin kuin työn alla, että tämä ei ole sillä tavalla vielä maalissa, että tämä vaatii vielä poliittista päätöksentekoa, jotta saadaan nämä yhteistyötä vaativat lääkäriresurssit HUSilta meille, mutta että näiden päihdeongelmaisten kohdalla olemme tulleet siihen tulokseen, että meidän pelkkä lastensuojelun ja sijaishuollon osaaminen ei riitä tässä, vaan tarvitaan tätä lapsen terveydentilan lääkärin niin kuin ihan fyysistä seurantaa ja sitten tätä lääkinnällistä apua. Haluatko Laura tähän kommentoida? Jos mä tähän vielä tästä vaativasta hybridilaitoksesta. Mä ajattelisin, että mitä vaikeammin oireileva lapsi tai nuori on kyseessä, sen tärkeämpää on moniammatillinen yhteistyö. Mä totta kai erikoissairaanhoidon edustajana ajattelen, että nämä kaikista vaativimmin oireilevat lapset ja nuoret kuuluu meidän potilasryhmään. Ja sitäpä kautta se yhteistyö näiden hybridilaitosten kanssa on tosi tärkeää. Ja se, mitä mä ilolla jotenkin musta semmoinenkin ymmärrys meidän keskusteluissa tavallaan tuli, että mikä on laitos, jossa on psykiatrista osaamista, että tavallaan niin kuin on hirveän tärkeää, että on henkilökunta, jolla on riittävä resurssointi, riittävä koulutus, nimenomaan semmoinen jaettu menetelmäkoulutus, on yhteinen ymmärrys ja tavoite ja visio siitä, että mitä tämän lapsen arjen hyväksi tehdään, mutta tavallaan sitten taas jos mietitään vaikka psykoterapiaa tai näin, niin se on sitten ihan eri asia. Että et harvoin nämä vaativasti oireilevat lapset tai nuoret on siinä voinnissa vielä siinä vaiheessa, kun he on sijoitettuina, että he kykenisivät asettumaan niinkin vaativaan työhön kuin psykoterapiaan. Että tavallaan juuri se semmoinen jaettu ymmärrys siitä, että mitkä silloin, kun on päihteillä tai väkivallalla oireilevista lapsista kyse, että mitä missäkin hoidetaan ja että se olisi mahdollisimman läpinäkyvää ja johdonmukaista ja tavallaan se yhteinen hoidollinen arki olisi strukturoitu hyvin pitkälle ja tavoitteet jaettu. Että tässä on ehkä, tämä on varmaan yksi sellainen keskeinen asia, mikä meillä arjessa aiheuttaa sitten haastetta, kun me puhutaan asioista ja me nähdään ne vähän eri tavalla. Annetaan Mervi vielä kommentoida, sitten saat Marko kysyä. Joo, vielä tuohon hybridimalliin. Eli siinä mielessä, niin kuin jos mä mietin meidän erityisyksiköitä, missä työskennellään esimerkiksi psyykkisesti sairaiden lasten kanssa tai päihdenuorten kanssa, niin hyvin allekirjoitan niin kuin noi, että mitkä siellä on tärkeitä, että siellä on toiminnallisuus ja moniammatillisuus ja osallisuus ja sitten toki niin kuin tämä erityisasiantuntemus, että on yleensä niissä työskentelee sitten lääkäri, psykiatri tai sitten jonkun toisen osaamisalueen lääkäri riippuen lapsiryhmästä ja sitten psykologi useimmiten, mutta että se työryhmän yhteinen näkemys, niin se on tosi tärkeä, että
Et meillä se niin psykiatrisesti orientoituneissa yksiköissä se pääsääntöisesti on se niin kuin vakavien traumojen näkökulma, jolla asioita niin kuin lähestytään, että se on aikuisen vastuulla se vuorovaikutus, koska se lapsen luottamus niihin vuorovaikutussuhteisiin on mennyt useimmiten niin kuin ajat sitten. Mutta se, mikä meillä, niin kuin, jos mietin meidän yksiköitä, että mitkä on ne lapset, mitä me ei pystytä hoitamaan, mitä mun mielestä olisi tärkeä miettiä näissä niin kuin hybridiyksiköissä, niin se ryhmäkuntoisuus useimmiten on se syy, miksi meiltä lähdetään eteenpäin. Että on niin vaarallinen niin kuin toisille lapsille, tai sitten niin kuin on joku sellainen oire, joka niin kuin tekee toisten lasten olon niin kuin kestämättömäksi. Esimerkiksi sellainen niin kuin yöaikainen jatkuva huuto tai joku muu, mitä ei niin kuin saada, ei ole saatu niin kuin psykiatriankaan puolella niin kuin hoidettua, niin se ryhmäkuntoisuus tai niin kuin ryhmässä olokyky on semmoinen niin kuin tärkeä asia, että mä itse jotenkin toivoisin, että sieltä hybridiyksiköistä löytyisi niin kuin sellaisia paikkoja, joissa olisi tosi pieniä ryhmiä ja joissa sitten tämänkin tyyppiset lapset sais apua. Ennen kuin annan itseni lipsahtaa ehokeskusteluun, niin Markolla oli siellä kommentti tai kysymys. Kiitos, mä oon Nikkasen Matista myös. Niin kuin, ja mä haluaisin kommentoida ja vähän kysyäkin itse asiassa tuosta hybridiyksiköstä, että me ollaan niin kuin yksityisenä palveluntuottajana sitä mietitty aika paljon, sekä tuolla Kaakkois-Suomessa että Kuopion seudulla, ja ollaan sitä niin kuin koeponnettu lupaviranomaisen kanssa, ja se ei ole ihan yksinkertainen juttu. Et siinä kohtaa, kun aletaan niin kuin terveydenhuollon ja sosiaalihuollon lupia yhdistämään yksikköön, niin tällä hetkellä lupaviranomainen ja lainsäädäntö ei oikein anna siihen ainakaan yksityiselle puolelle mahdollisuutta. Ja sitä mä olisinkin halunnut kysyä, että miten se on niin kuin ajateltu, että jos esimerkiksi lääkkeellinen katkaisu tulee päihdehoitoyksikköön, tai että tarvitaan niin kuin pitkäaikaista vaativahoitoista kuntoutusyksikköä, jossa on myös lastensuojelun tarve, niin mikä johtoinen se on, miten te ajattelette, että jos se on niin kuin terveyspalvelu jo, niin määritellään tällä hetkellä, että se pitää olla erikoislääkärivetoinen. Ja nämä niin kuin aiheuttaa semmoisia vaikeuksia sellaisen yksikön perustamiseen, että mä toivon, että jossain kohtaa päästäisiin myös sellaiseen lupa- ja hallintokeskusteluun ja lainsäädäntökeskusteluun siitä. On mainio kuullut, että niin kuin henkilötasolla yhteistyö toimii, ja se on tärkeää, että me päästään eteenpäin. Mutta on myös monia niin kuin hallinnollisia ja rakenteellisia esteitä vielä. Ehkä kommenttina tämä. Joo, eli yksi vaihtoehto, mikä meillä on tässä mietinnässä myös, niin selvittää, että voiko tämmöisiä kaksoislupia ylipäätään saada, mutta me ollaan mietitty sitä. Me alun perin nimittäin ajateltiin, että yksikössä työskentelevät sairaanhoitajat ja psykologi voisivat olla sen lääkärin alaisia ja sitten lastensuojelun alaisia, sitten tämä muu kasvatushenkilökunta, mutta todettiin, että näitä rajoitustoimenpiteitä hän ei sitten samalla lailla voi toteuttaa, eli koko hoitohenkilökunta täytyy olla sijaishuollon työntekijöitä, ja se olisi sitten lähinnä niinku se lääkäriresurssi, mikä tulisi sitten HUSin puolelta, ja sitten mietittäväksi voi jäädä, että voiko psykologi olla sitten lääkärin alainen vai sijaishuollon alainen, mutta ollaan törmätty kyllä tähän samaan ongelmaan, mistä juuri puhuit. No niin, mahtavia uutisia on siis tulossa, Marko, ei hätää, asiaa selvitetään ja jyrätään esteitä, ja nythän on tietenkin myöskin se kohta tässä Suomen sijaishuollon maailmassa että, ja koko lastensuojelun maailmassa, että jossain vaiheessa varmaan viilataan myös sitä lainsäädäntöön. Ehkä se ulottuu myös sinne. Marjo vielä kommentoi, sitten me mennään meidän viimeiseen. Joo, mä oon Marjo tuolta sosiaali- ja terveysministeriöstä, ja tämä on todellakin tärkeä kysymys. Ja mullahan on loppupuheenvuoro huomenna sitten olemassa, missä otsikolla, miten tästä eteenpäin, ja tähän asiaan kyllä palataan, että toki niin kuin hyvin tiedostamme tämän kysymyksen, ja musta olennaista tässä hetkessä on, ja tässä LAPE-ajassa on ollut niin kuin kiinnittää huomio tähän asiaan, miettiä mikä on mahdollista, ja todella sitten me katsotaan eteenpäin. Niin, mun pitää oikein kurkata itsekin, että mitenkäs se nyt muotoiltiinkaan toi
toi viimeinen. Nyt on puhuttu siitä, miten yhteistyö on kehittynyt ja vähän tullut sellaisiakin indikaatioita, että miten ehkä sitä pitäisi vielä kehittää tai mitkä sellaiset asiat, jotka voidaan vielä nähdä esteenä, niin pitäisi on vielä murrettavana. Mutta nyt jos asetutaan sinne meidän keskiöön eli sinne lapsen paikalle, niin mitkä asiat on lapsen kannalta nyt paremmin tämän kehittämisrupeaman jälkeen? Ja toki voi ehkä ottaa vielä sitä katsetta sinne tulevaan, että kun noi mainitut esteet on voitettu, niin mikä sitten on vielä paremmin? Haluatko Mervi aloittaa? Joo, no mä ajattelen, että niin kuin tässä päädytään nyt tuossa vastauksessa vähän siihen, mistä aloitin. Eli lapsen kannalta mä pidän sitä erittäin tärkeänä, että se lapsi voi saada sen palvelun tarvittaessa sinne niin kuin kotiinkin. Eli yhtä lailla kuin psykiatrian niin kuin erityistyöntekijöitä voi käydä lapsen kotona, niin voi käydä sitten myös lapsen asuessa laitoksessa. Ja sitten toinen, niin kuin tämä, että oma ohjaajat saa siihen niin kuin tukea sieltä psykiatrialta, niin he pystyvät niin kuin vielä paremmin sitä omaa arjen tukea, joka on niin kuin ensisijaisen tärkeä näille lapsille. Niin kuin Laura sanoikin, että nämä ei ole niin kuin iso osa näistä meidän niin kuin vaikeasti oireilevista lapsista, ei ole psykoterapiakuntoisia, että he tarvitsevat sen hoidon siinä niin kuin arjessa. Ja silloin se hoito pitäisi kyetä antamaan meidän niin kuin arjen hoitohenkilökunnan, eli oma ohjaajia. Ja tästä mielestä niin kuin, nämä on niitä, mitä mä pidän niin kuin tosi tärkeänä. Ja parhaimmillaan se voi niin kuin edesauttaa sitä, että meidän lasten ei tarvitse kiertää niin monessa sijaishuollon yksikössä, mikä sitten rikkoo niin kuin lisää sitä psyykettä. Joo, mä voisin jatkaa tuosta. Mä ajattelen, että se mikä on varmaan mennyt eteenpäin, että me kaikki riippumatta meidän peruskoulutuksesta ja siitä, että missä tontilla tehdään työtä, niin jotenkin me nähtäisiin sen lapsen tarina aina ennen kuin lähdetään tekemään päätöksiä, että näin on aina tehty. Että vaikka meillä on, mä tiedän, että meillä on sekä erikoissairaanhoidossa että sitten sosiaalipuolella on valtava resurssipula ja nämä lapset ja nuoret, mitä vaikeammin oireilevia he on, niin sitä enemmän he aiheuttaa semmoista tuskaa ja kuormitusta, mutta jotenkin sille, että meillä olisi aina kuitenkin kyky yksilöllisesti nähdä se tarina sen lapsen oireilun takana ja sitä kautta, kun jos me se tarina nähdään, niin me pystytään oikea-aikaisemmin pohtimaan, että mitä tämä lapsi milloinkin tarvitsee. Että juuri tämä, että se, että jos erikoislääkäri sanoo, että ei nyt voi lähteä psykoterapiaa edistämään, niin se ei tarkoita sitä, etteikö se lapsi tarvitsisi apua, vaan se, niin kuin se ymmärrys siitä tuen laadusta. Niin mä luulen, että se on semmoinen asia, mikä musta on meidän keskustelussa mennyt paljon eteenpäin, mikä on hienoa. Me tässä kehittämistyön aikana lastenpsykiatrian ja sitten meidän tämän nuorempien yksikön kohdalla niin toteutettiin myös lasten ja vanhempien haastattelut ja siitä on tulossa tutkimusta juuri näin, että no miltä se näyttäytyy tämmöinen yhdistelmälaitosmallitoiminta nyt sitten lapsen ja nuoren tai vanhempien näkökulmasta ja vielä ei voi irrottaa siitä niitä tuloksia, mutta juuri tämä, että kyllä heidänkin niin kuin suusta tuli se, että no kerrankin niin kun näyttää siltä, että ollaan kiinnostuneita siitä, mitä me ajatellaan tästä. Et kun me lähdetään monesti viranomaiset kehittää kaikenlaista uutta, mutta ne asiakkaat unohtuu niin kun jonnekin siellä kehittämistyössä. Et me kirveästi keskitytään siihen, että me ammattilaiset osataan tehdä sitä yhteistyötä, mutta niin kun tulikin tuossa, että no miltä se näyttäytyy, mikä se on se hyöty niin kun sille lapselle ja vanhemmille. Se mikä niin kun mun mielestä niin kun meillä tosi tärkeänä nousi oli jotenkin tämä riittävä arviointi ja se niin kuin läpäisee oikeastaan sitten jo ihan niin kuin peruspalvelusta lähtien, että kyllähän se vähän hullulta tuntuu, niin kuin sanoitkin Pia, että jos vasta niin kuin siellä vaativan niin kuin laitoshoidon yksikössä ruvetaan riittävästi arvioimaan, tutkitaan ja paljastuu kehitysvammaisuutta tai jotain, mitä meillä tällä hetkellä on, että tähän tämä arki just on, että sitten vasta siellä niin kuin paljastuu. Mutta ainakin, niin kun, ainakin luotaisiin niitä välineitä ja siitä riittävää koulutusta siihen, että kyllä se on ehdottomasti lapsen etu, että oppimisvaikeuksia tai mitä tahansa muuta, että mikä sillä nyt lapsella vaikuttaakaan siihen kokonaisuuteen. Että meidän pitää niin kun valjastaa lapselle se riittävä tuki ja riittävät ammattilaiset niin kun riittävän varhain. Mutta oikeastaan nämä nyt tähän liittyy.
Joo, eli nämä nyt on tullut kaikki tässä jo aikaisemminkin keskusteluissa jo esille, mutta et selvää, että jos me ammattilaiset vedetään sitä lasta samassa pulkassa, samasta narusta, samaan suuntaan, niin koituu sen lapsen eduksi kuin se, että me vedettäisiin sitä lasta eri pulkissa eri suuntiin. Mutta sitten se, mikä vielä jäänyt tässä mainitsematta tämän meidän hankkeen yhtenä tuotoksena, niin psykiatria on luvannut meille sijaishuollolle yhteistä koulutusta heidän kanssaan, eli lastenpsykiatriassa nämä koulutukset ovat jo alkaneet ja nuorisopsykiatriassakin sitten alkamassa, ja nuorisopsykiatriassa on yhdeksi teemaksi esimerkiksi, mikä molempia yhdistää, niin mietitty, että lapsen itsetuhoisuus olisi tämmöinen aihe, missä olisi tarvetta tänne meille sijaishuollon puolelle myöskin sitä teidän koulutusta saada. Mervi, haluaisi vielä. Joo, tähän kokemusasiantuntija-asiaan niin kuin haluaisin vielä palata, että muistan niin kuin elävästi, nyt en muista tilaisuutta, missä oltiin, mutta kokemusasiantuntijat, joilla oli nimenomaan tämmöinen niin kuin asiakkuus molemmilla puolilla, niin kommentoi vähän sitä kokemustaan niin kuin sieltä, ja toinen heistä sanoi, että oli joutunut niin kuin tämmöiseen ikävään tilanteeseen oman sijoituksensa aikana, että siellä oli terveydenhuollon ja sosiaalipuolen ihmiset ollut eri mieltä asioista. Ja hän sanoi, että se on niin kuin ihan viimeinen asia, mitä hän toivoisi kenellekään niin kuin sijoitetulle lapselle siitä syystä, että kun sä oot itse niin kuin epätoivonen siinä hetkessä ja niin kuin huonovointinen, ja sä et ole ihan varma, että löydäksä niin kuin enää siitä päivästäkään sitä niin kuin valonpilkahdusta ja jotenkin sitä toivoa, toivon näkökulmaa, niin se ei kyllä sitä toivoa herätä, jos asiantuntijat on eri mieltä, kun lapsellehan tulee silloin siinä sellainen kokemus tai nuorelle, että en mä tiedä, voinko mä tästä selvitä, kun noi asiantuntijatkin tästä nyt, niin kuin, että ei nekään tiedä, mitä mun kanssa niin kuin täytyisi tehdä. Et parhaimmillaan se yhteistyö voi synnyttää siinä lapsessa toivon ja semmoisen uskon ja luottamuksen tulevaan. Laura halusi vielä kommentoida ja sitten mä annan Karille puheenvuoron. No varmaan tästä ihan kommentti, että asia on just näin, ja mä ajattelen, että varmaan toi, mitä mä sanoin semmoisesta ammatillisesta myötätunnosta kautta kunnioittamisesta, niin sehän tulee siitä ja semmoisesta läpinäkyvästä vuorovaikutuksesta sen lapsenkin edessä, että kyllähän me ammattilaiset voidaan olla tavallaan tuoda eri näkökulmia esiin samaan aikaan, ne voi olla samaan aikaan totta, ja tavallaan se semmoinen juupas eipäs, mitä ilmeisesti tässä aamulla näitte, mitä mä en valitettavasti nähnyt tätä esitystä, mutta jostain tällaisesta kenties on kyse, että ihan semmoisesta yhdessä tekemisen vuorovaikutustavassahan tässä on paljon kyse, ja ihan tuosta vielä voisin noita koulutuksista tosiaan kommentoida, että joo näin on, että me puolivuosittain on nyt ollaan rakentamassa, me ollaan yhdessä mietitty, että just se itsetuhoisuuden arviointi on yksi teema, ja sitten toinen teema on tämmöinen riittävän vakaa arki, ja mitä on semmoinen hyvä aikuisuus kautta, niin kuin hyvä aikuisuus tämmöisen niin kuin oireilevan lapsen kanssa. Ihan näitä tämmöisiä perusasioita, ne tulee olemaan puolivuosittaisia avoimia tilaisuuksia, missä toki meillä on se toinen tavoite, että sekä erikoissairaanhoidon että lastensuojelun työntekijät pääsisivät tavallaan kohtaamaan toisensa ja saataisiin sekin elementti pyörimään niin, että tavallaan että nämä tarpeettomat sillat tai semmoiset näkymättömät seinät saataisiin alas pikkuhiljaa kaadettua. Kari. Joo, kuuluuko tämä? Joo, mä oon Kari Lappi ja mä oon yksi lastenpsykiatriassa ylilääkärinä ja mukana myös tässä Helsingin mallintamisryhmässä. Ja muutama kommentti just näistä esille tulleista asioista, millä tavalla tämä prosessi on edennyt. Mehän on lasten ja nuorisopsykiatriankin kanssa tehty jo pohjatyönä tähän tämmöistä niin sanottua Teinilän lastenkotimallintamista, joka oli tässä aika vahvana pohjatyönä. Eli siitä oli jo laajempi kokemus kuin tämä pelkkä kulunut vuosi. Ja se yhteisen kielen kannalta hyvin tärkeä asia, paitsi nämä koulutukset, jotka meillä on pyörinyt aina, meillä niin kuin tarjottu näitä lastensuojelulle jo vuosien ajan, lapsen kehityksestä ja myöskin näistä häiriöistä, niin oli tämmöinen työpajatyöskentely, jossa
teemotettuina työpajoina vähintään vuoden ajan opeteltiin tätä yhteistä näkemystä ja yhteistä kieltä. Sen lisäksi lasten psykiatrian kohdalla, kun mä kävin katoin läpi nämä näissä laitoksissa olleiden lasten taustat silloin, kun ne oli myöskin meillä potilaina, niin varmaan se selkeä ero nuorisopsykiatria on se, että näillä lapsilla oli lähes poikkeuksia tämmöisiä neurokognitiivisia ja neuropsykiatrisia kehityksellisiä häiriöitä, kun taas nuoruusiän mukana tulee tämä psyykkinen sairastaminen ahdistushäiriöihin ja vastaaviin mukaan, jolloin meillä oli myöskin tässä tälle henkilökunnalle tarjottu useammankin kerran tämmöinen neuropsykiatrinen tietopaketti plus sitten ihan tämmöistä käytännön arjen strukturointityöskentelyä. Eli mä näen, että tätä yhteisen kielen harjoittelua ja prosessia toisen toiseen tutustumiseen, niin se on semmoinen vaihe, jota ei voi viedä valmiina, vaan se on melkein jokaisessa yhteistyöprosessissa rakennettava alusta. Tähän täytyy sen verran jatkaa niin kuin nyt sitten hankeajan sihteerinä ja vastuusuunnittelijana, että teidän pohjat oli tosi hyvät, niille lähdettiin rakentamaan. Kuitenkin huomattiin se, että se oli ehkä, jos ei nyt tämä vaativan tason, niin kuitenkin sillä tavalla sellainen hybridimalli, joka ei ehkä ole sellaisenaan monistettavissa muualle. Sen takia lähdettiin siihen rinnalle hakemaan myös niitä asioita, jotka voidaan monistaa myös sellaisiin yksiköihin, jotka ei ole näin spesifisti profiloituja. Eli sellaisia, joissa on niin kuin heterogeenisempi se asiakaspohja. Se, mitä noista koulutuksista Kari sanoi, niin niistä se siemen jatkui sillä tavalla Lapen aikana, että meillä oli työpajoja, jotka oli työntekijöille avoimia, niin pari tässä tämän vuoden aikana. Ja ne oli tietenkin laajemmin auki. Nyt sitten ei ollut vaan teidän väelle ja lastenpsykiatrian väelle, vaan myös nuorisopsykiatria ja eri toimipisteiden kaikkien pilottiyksiköiden. Ja se oli sellainen, joka testamentattiin myös jatkoon. Eli näiden isojen koulutusten, joihin saa puoli ja toisi osallistua, niin lisäksi kaivataan sitä nimenomaan sitä vuoropuhelua ja toisen parempaa ymmärtämistä kaikilla tasoilla. Se, että meillä on nyt tässä päälliköt mun kahta puolta, mä en ole tässä välissä siksi, että he tarvitsisi niinku erottaa ainakaan enää, vaan pikemminkin siksi, että ne ei liikaa, että meinaisi jo plaseerautua tähän vierekkäin, mutta mä ängin tähän keskelle. Tilanne on sikäli muuttunut ja ollaan musta hyvällä polulla. Siihen mä mietin siihen lapsen asetelmaan sen kaikille tutun, lentokoneista tutun happinaamari ensin itselle ennen kuin sitä voi asettaa toiselle. Ja mä ajattelen, että ennen kuin me ollaan me aikuiset, niin että me puhutaan jotenkin sitä samaa kieltä tai ainakin meillä on tahtotila ymmärtää sitä toisen kieltä, niin meidän on hirveän vaikea muistaa, että se lapsi pitäisi olla siinä keskiössä. Se on inhimillistä, mutta me ollaan ammattilaisia kaikki täällä. Ja sen takia mä ajattelin, että toivottavasti meillä tapahtuu se suorastaan simultaanisesti, että saadaan se happinaamari laitettua samaan aikaan molemmille, niin että muistetaan pitää lapsi keskiössä, vaikka harjoiteltaisiin sitä yhteistyötä vielä, eikä oltaisi ihan vielä niin kuin satasen hapella. Tämän keskustelun päätteeksi mä ajattelen entistä vahvemmin myöskin, niin kuin mä ajattelin tänne tullessani, että näille molemmille on varmasti tilausta. Me tarvitaan sellaista geneerisempää yhteistyön rakennetta, joka kattaa jo sieltä Martan kuvioissa punaisilla pallukoilla olleet, eli ne avohuollon asiakkaat ja ne asiakkaat, jotka siellä ajalla on yhteisiä. Ja me tarvitaan sitten niitä erityisiä palveluita niille, jotka on molempien näkökulmasta kaikista haastavimmin hoidettavia, eli niitä, joiden tarpeet on sekä psykiatriassa että lastensuojelussa yksin mahdottomia vastata. Ja niinpä niin kuin nämä hybridiyksiköt ja sitten se geneerisempi yhteistyö ja kaikki siltä väliltä on tervetulleita. Me tarvitaan niitä raameja mahdollistamaan se yhteinen vuoropuhelu, jossa sitä yhteistä kieltä rakentuu. Se ei ole vaan ne tietyt konsultaatiot, vaan se tapahtuu myös tietenkin case by case meidän jokaisen välillä. Kiitos tosi paljon meidän akvaario-osallistujille ja kiitos teille. Rakatanlaiset sano myös, että ilmapiiri on kaikkien tilanteessa olevien vastuilla yhtä paljon. Mä ajattelen, että meillä oli nyt ehkä vähän enemmän vastuuta täällä Framilla kuin teillä siellä, mutta kiitos, että olette olleet luomassa kuitenkin sitä yhdessä. Tästä on hyvä jatkaa eteenpäin.